Hannu Jartikka, TPS. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. Marraskuu 2019, Jyväskylä. Hippoksen jäähallissa valmistaudutaan ovien avautumiseen ennen Jypin ja Turun Palloseuran ottelua. Kaupungin keskustassa TPS:n joukkueen linja-autoa laitetaan lähtövalmiuteen hotellin edustalla. Hotellin 4. kerroksessa huoneessa 418 puhelin soi. TPS:n päävalmentaja Kalle Kaskinen vastaa. Kaskinen oli valmentanut TPS:ää 2 edellisen kauden ajan. Ensin runkosarjan toiseksi ja pronssiotteluun, sitten 4. kaudella, joka päättyi heti 4. Nyt alkukausi oli kiistatta huono. Lokakuussa oli 6 ottelun tappioputki, sitten 1 voitto ja uusi tappioputki. Kritiikki oli ollut kovaa ja merkit olivat ilmassa. Tämän marraskuun ensimmäisen perjantaipäivän tapahtumat olivat kuitenkin hämmästyttäviä. Kaskinen oli TPS:n oma entinen junioripelaaja. Vladimir Jursinovin valmentamassa edustusjoukkueessa hän ei pelannut koskaan, vaan pääsi parhaimmillaan kesäharjoittelurinkiin. Pelaajaura päättyi alasarjoissa, joukkuetoverina muun muassa TPS:n tuleva toimitusjohtaja Santtu Jokinen, minkä jälkeen Kaskinen aloitti valmentamisen TPS:n junioreissa. Hän oli työskennellyt muun muassa Leijonien apuvalmentajana ennen uransa ensimmäistä miesten edustusjoukkueen päävalmentajapestiä, joka alkoi TPS:ssä vuonna 2017. Toiminta vaikutti nousujohteiselta, kunnes viimeinen kausi muuttuikin nopeasti katastrofiksi. TPS:ssä oli kuohunut jo jonkin aikaa. Kaikki vain ei ollut tiedossa vielä ennen Kaskisen lähtöä. Jotain oli kuitenkin selvästi vialla. Kausi oli alkanut hyökkääjä Jonne Virtasen hyllytyksellä, mikä oli siistitty ilmaisu potkuille. Tapaus johti mediasirkukseen, jossa joukkue jäi statistiksi. TPS joutui myöhemmin maksamaan Virtaselle 100 000 euron korvaukset työsuhteen perusteettomasta purkamisesta. Seuran fanit protestoivat seurajohtoa vastaan julkisesti ja ilmapiiri oli tulehtunut. TPS ilmoitti järjestävänsä avoimen keskustelutilaisuuden, johon saapuisivat myös seuran omistajat saadakseen kriisin laantumaan. Seuran urheilutoimenjohtajana oli toiminut entinen NHL-maalivahti Antero Niittymäki. Kun syksyn tulokset kulkivat alamäkeä, Niittymän mielestä oli pakko tehdä muutoksia. Hän ilmoitti asiasta seuran johtoon ja kertoi, että haluaa vaihtaa päävalmentajaa. Vastausta Niittymäki ei osannut ennakoida. Tuli näkemysero. Hallitus oli eri mieltä potkuista. Niittymäki sanoi myöhemmin Iltalehdelle. TPS:n hallituksen muodostivat puheenjohtaja Veli-Pekka Marin, kokenut valmentaja Erkka Westerlund sekä seuran taustayhtiön 2 suurinta omistajaa, pelimiljonäärit Ilkka Paananen ja Mikko Kodisoja. Ilta-Sanomien mukaan painavin sana urheilulinjauksissa oli Westerlundilla, jonka apuvalmentajana Kaskinen oli toiminut Helsingin Jokereissa 2 kauden ajan. Niittymäki koki asian niin vakavana, että ilmoitti lähtevänsä välittömästi. Urheilutoimenjohtajan irtisanoutumisesta kerrottiin julkisuuteen 20. lokakuuta. Koin, etten voi jatkaa tehtävässäni haluamallani tavalla, Niittymäki sanoi. Julkisuudessa TPS:lle naureskeltiin ja poukkoilevaa toimintaa hämmästeltiin. Satakunnan Kansa kertoi, että toimittajat eivät olleet lukuisista yrityksistä huolimatta saaneet tavoitettua seuran hallitusta tai toimitusjohtajaa haastatteluja varten. Se, mitä tapahtui vain alle 2 viikkoa myöhemmin, kertoo osaltaan sekoilun tasosta. Kaskiselle tulleen puhelun nimitiedot entelivät tulevaa. Soittaja oli Jokinen. Seuran toimitusjohtajalla ei yleensä ollut tapana soittaa viime hetkellä ennen vierasottelua. Tulisitko kohta alakertaan? Kuului Jokisen pyyntö. Hallille pitäisi lähteä jo 20 minuutin kuluttua. Silloin lähtisi joukkueen bussi. Käynnissä olivat siis viimeiset valmistelut. Kaskinen kuitenkin meni erikoiselta kuulostaneeseen tapaamiseen.
Siellä Jokinen kävi läpi viime aikojen käänteitä ja ilmoitti Kaskiselle yllättävän tiedon. Hänen työnsä loppuvat tähän. Ratkaisu ilmoitettiin Kaskiselle ja pelaajille viime hetkellä, mutta päätökset oli tehty jo aikaisemmin, hyvissä ajoin ennen lähtöä Jyväskylään. TPS oli hävinnyt keskiviikkona Mikkelin Jukureille, mikä oli toiminut viimeisenä sysäyksenä potkupäätökselle. Jo samana päivänä seura oli soittanut Marko Virtaselle, joka oli toiminut 5 kauden ajan Jypin päävalmentajana. Ottelu Jyväskylässä pelattiin perjantai-iltana. Osapuolet neuvottelivat koko pelipäivän ja Kaskinen sai lähtöpassit vasta, kun sopimus Virtasen kanssa oli valmis. Vielä samana aamuna Kaskinen oli valmentanut harjoitukset normaalisti, tilanteesta tietämättä. TPS:n toimitusjohtaja Jokinen hyppäsi tuolloin Turussa auton rattiin ja ajoi Jyväskylään kertomaan uutiset Kaskiselle. Ennen Jukurit-matsia meillä on ollut täysi luottamus valmennustiimiin, pelaajiin ja siihen, että suunta kääntyy, Jokinen sanoi NTV:lle. Hävisimme kotiottelun ja sen jälkeen tultiin siihen päätökseen, että muutos on tehtävä. TPS:n bussi matkasi jäähallille ilman päävalmentajaa. Vasta alkulämmittelyihin valmistautuessa joukkue sai kuulla uudesta päävalmentajasta. Onneksi, tosin ei välttämättä sattumalta, Virtanen on kotoisin Jyväskylästä. En ole Tepsin pelejä nähnyt, Virtanen ilmoitti ennen ottelua toimittuaan uudessa tehtävässään joitakin minuutteja. Ottelun jälkeen hän kertoi seuran omassa haastattelussa, ettei hallille saapuessaan edes tiennyt kokoonpanoa. Joukkueen hotellilla käynnissä oli jälkipyykki. Seura järjesti Kaskiselle taksin kyyditsemään entisen päävalmentajan halki eteläisen Suomen takaisin Turkuun. Kaskinen kuitenkin ilmoitti, että tarvitsee itselleen aikaa ennen kuin pystyisi lähtemään matkaan. Tieto oli niin kova järkytys, ja vielä puoli tuntia aikaisemmin hän oli suunnitellut pukukoppiin motivaatiopuhetta joukkueelleen. Kaskinen palasi huoneeseensa ja sulki oven. Paperit, joihin hän oli kirjannut muistiinpanoja illan Jyp-ottelua varten, jäivät lojumaan tyhjän panttina. Kului 1,5 tuntia, joiden aikana puhelin kilisi täyteen viestejä. Niistä Kaskinen pystyi yksin huoneessaan päättelemään, että seura oli tiedottanut potkuista myös julkisuuteen. Kaskisen käsitellessä omia tunnekuohujaan mediassa alkoi kokonaan toinen myrsky. Mistään täysin ennennäkemättömästä ei silti ollut kyse edes TPS:ssä. Vuonna 2015 Miika Elomo sai potkut 3 tuntia ennen ottelua Kuopiossa, kun uusi päävalmentaja oli jo matkalla joukkueen hotellille. Ja ottelun alkaessa Elomo istui junassa Turkuun. Kaskisen kiirepotkut eivät juuri pelastaneet TPS:ää. Jyp voitti kaaospäivän lopuksi pelatun ottelun 6-3 ja aiheutti TPS:lle 5. peräkkäisen tappion. Niitä tuli vielä 1 lisää ennen ensimmäistä voittoa. 2 peräkkäistä ottelua TPS voitti ensimmäisen kerran koko kaudella vasta tammikuun puolivälissä. Jääminen pudotuspelien ulkopuolelle ehti varmistua ennen kuin koko SM-liigan kausi keskeytettiin koronaviruspandemian takia. Virtanen valmensi Turussa loppukauden ja lähti sitten Rauman Lukon A-juniorien päävalmentajaksi. TPS:ään tilalle tuli Raimo Helminen, joka johdatti turkulaiset ensimmäiseen 2 peräkkäisestä hopeakaudesta. Kaskinen ei valmentanut loppukaudella eikä seuraavana, vaan piti välivuoden ennen kuin jatkoi valmennusuraansa Slovakian liigassa ja Tšekin maajoukkueessa.